Hyvä. Siitä lähtee tallennus käyntiin ja aloitetaan Ruokolahden kunnassa toimivien yritysten yhteisen verkkokaupan suunnitteluinfotilaisuus. Ja me otan ensin semmoisen 50 minuuttia alustusta, esittelee omat taustat verkkokaupan suhteen ja sitten annetaan kaupankäyntijärjestelmän Johkun ekosysteemijohtaja Ilkka Larjolan esitellä Johku-hommaa. Eli näkyykö nyt sinne Teamsiin minun PowerPoint-esitys? Näkyy. Hyvä. Eli tämmöistä tilaisuutta lähdetään viemään eteenpäin. Ja tosiaan omasta puolestani niin edellisessä elämässäni tein toiminimellä fysioterapiaa ja laitoin verkkokaupan pystyyn lähinnä myydäkseni lahjakortteja, koska totesin, että se on hankalaa ja työlästä myydä niitä vaan ihmisille, jotka tulee toimipisteelle. Ajattelin, että saan helpommin ja enemmän myytyä lahjakortteja, kun laitan ne nettiin. Että ihmiset voi ostaa niitä milloin vaan ja ne tulee heille sähköpostiin. Ja 3 vuotta hommaa tein, eli tiedän, että se on mahdollista ja tehtävissä. Ja sitten kun verkkokaupan tein noita lahjakortteja varten, niin totta kai yrittäjällä tulee ajatus, että täällä voi myydä kaikkea muutakin. Ja sitten otin vähän tuotemyyntiä. Tämä on nyt viime aikoina otettu kuva sieltä verkkokaupasta, eli tuolta se oikeasti näytti. Siellä ei enää ole niitä tuotteita juurikaan näkyvillä. Kinesioteippi tuossa vielä näkyy, mutta siis nyt se on ajettu alas, koska minulla ei enää sitä yritystoimintaa ole. Myin siellä vajaa 100 tuotetta, eli postitin ihmisille noin 100 tuotetta. Ei valtavan paljon, mutta väitän, että tiedän, miten sekin prosessi toimii. Eli myin kuivakuppauskuppeja ja hiertavasaroita ja noita kinesioteippejä pääsääntöisesti. Eli minulle tuli sähköpostiin viesti, että ihminen on tehnyt tilauksen, maksut meni verkkopankin kautta, ne tuli sieltä sitten tilille näkyviin. Ja sen tilauksen perusteella niin me ostin kännykällä omapostipalvelusta lähetyksen niille tuotteille, pakkasin tuotteet ja laitoin postiin menemään. Että näissä tuotemyynti siellä verkkokaupassa toimii. Yes. Ja nyt siis olen lähtenyt aktiivisesti viemään eteenpäin Ruokolahdella toimivien yritysten verkkokauppaa. Ja tuommoisessa perinteisessä verkkokaupassahan ongelmaksi tulee se, jos mietitään, että moni yrittää myös yhdessä siellä. Niin me voidaan laittaa sinne Annin käsitöitä ja mitä vaan meidän yhteisiä juttuja myytiin, mutta sitten kun asiakas ostaa niitä eri yrittäjien juttuja, niin maksut tulee yhdelle tilille ja ne pitäisi sieltä jakaa ja se on työlästä. Mutta viime keväänä kuulin tämmöisen tajunnan räjähtävän jutun, että on olemassa nykyisinä tekoälyaikoina koodeja ja sovelluksia, joilla ne rahat sitten pystytään jakamaan niille yrittäjille. Ja siinä vaiheessa heräsi ajatus, että tässä olisi tämmöinen voimia yhdistävä mahdollisuus olemassa. Eli lähdin selvittämään tuota hommaa ja siellä niin kuin ykköskohta oli se, että se asiakas tekee vain yhden maksun, mutta pystyy sillä ostamaan usean yrittäjän tuotteita. Ja sitten se toinen pääpointti oli se, että ne rahat jakautuu automaattisesti yrittäjille, eikä sitä tarvitse mitenkään manuaalisesti lähteä sieltä tilisiirtoja kautta tekemään, koska se on taas liian työlästä, jos ja kun tämä homma lähtee lentoon. Ja tässä on se pohja, millä itse tein aiemmin verkkokauppaa. Se oli silloin edullisempi, ajat on muuttuneet, hinnat pompsahtaneet. Mutta siis tavallisessa verkkokaupassa yleensä on kiinteä kuukausimaksu. Tämä on se, mikä minulla oli käytössä, My Cash Flow myyntialusta, ja siellä halvimmillaan se on 59 € kuukaudessa. Siihen saa jo tehdä aika paljon myyntiä, että saa sen 60 siellä verkkokaupassa tehtyä. Ja
kyselin näitä erilaisia vaihtoehtoja, niin tuossa on vähän hintaluokkaa. Eli vaihtoehto C on se, jota nyt lähinnä pohditaan, koska siellä on se valmis alusta olemassa. Jos lähdettäisiin räätälöimään, niin tuosta vaihtoehto A ja B voidaan katsoa, että se on semmoinen noin 20 000 € lähtökustannus, että koodaaja tekee meille sen verkkokauppa-alustan. Niin Johkulla se on olemassa, se on siellä, sitä ei tarvitse tehdä. Ja siltikin noissa NS-kaupallisissa versioissa, joita Johkukin on, jos räätälöitäisiin, niin sieltä tulisi ne provisiot päälle, jotka olisi ihan samaa luokkaa kuin Johkussakin. Eli se on kustannustehokas ratkaisu meille. Ja paitsi, että me itse on tehnyt sitä verkkokauppamyyntiä, niin myöskin tämä, jota nyt eniten pohditaan, tämä Johku-alusta, niin on käytössä monessa paikassa. Täällä kulmilla lähimmät paikat on Miehikkälän kunta ja Visit Puumala, jotka Johkua käyttää. Eli, ja me on kysellyt näistä molemmista, niin on tykätty Johkusta ja todettu, että se toimii siellä sekä Miehikkälässä että Puumalassa. Minun mielestä on niin näytetty, että se on käyttökelpoinen homma. Ja tosiaan sieltä Johkun kautta niin voi myydä lähestulkoon mitä vaan palveluita ja tuotteita. Siellä voi olla majoituksia, kaupan, vuokramajoitusta. Sieltä voi ostaa vuokravälineitä, sitten siellä voi myydä ihan näitä fyysisiä tuotteita. Mutta siinä oli minun alustusaiheeseen ja sitten lasketaan Johkun Ilkka ääneen. Jes, kiitos paljon. Kiitos Sami tästä, että paljon tuli jo semmoista asiaa, mitä mäkin nyt tuossa nopeasti sivuan. Mulla on tuossa tuommoinen perusesitys, mä ajattelin käydä sen läpi, mutta sitten ehkä just mulla on yksi esimerkki tuossa, mitä mä nostin tuossa, että voi niin kuin käyttää sitä siinä ja sitten voitaisiin katsoa ihan sitten tavallaan sitä, että miten sitä Johkua ihan käytännössä sitten käytetään, että näette sitten vähän, mutta saa ehdottomasti keskeyttää, koska tahansa jos tulee heti kysymyksiä, niin ei haittaa yhtään, niin sanokaa vaan sitten joko sieltä yhteistä tilasta tai sitten jotka muut olette kanssa tässä Teamsissa, niin voi sitten sieltä keskeyttää kyllä. Otetaan tuolta nyt toi esitysjakoon, niin teillä varmaan näkyy nyt siellä. Näkyy. Joo, hyvä. Eli ihan lyhyt tausta Johkusta itsestään, niin kysymyksessä on niin kuin suomalainen yritys. Vuonna 2016 ollaan aloitettu tässä Johku-brändin kanssa tämä homma. Ja sitä ennen jo meillä niin kuin perustajat, jotka on tässä alun perin ollut mukana, niin on pitkään tehnyt digitaalista myyntiä, ollut digitaalisessa markkinoinnissa mukana ja IT-teknologiaa tehneet. Ja oikeastaan kun kysytään, että mikä se Johku on, niin meidän näkemyksen mukaan Johku on kaupankäyntijärjestelmä. Eli se on se ajatus siinä, että kaupankäynti on se meidän juttu, mitä tässä pyritään niin kuin aikaan saamaan. Sitten pystytään myymään niin kuin verkossa, eli ollaan ihan verkkokauppaan soveltuva myyntialusta, mutta sitten siitä tulee tiettyjä muitakin toiminnallisuuksia ihan siihen niin kuin oman tekemisen hallintaan, tämän tyyppisiä juttuja. Ja sitten Johkuhan on myös ihan kassajärjestelmä, eli pystytään sitten halutessaan niitä samoja tuotteita, mitä meillä on siellä verkossa myynnissä, niin pystytään myös myymään sitten siellä paikan päällä kassalla, kun otetaan vaan siihen maksupäätä kylkeen. Mutta tällä hetkellä pääasiassa toimitaan Suomessa. Muutamia yrityksiä käyttää Johkua muuallakin, mutta kyllä me ollaan niin hyvin pitkälti suomalaisille yrityksille järjestelmä tällä hetkellä. Meillä on nyt, katoin just tuossa viimeisimmät luvut, niin olisiko se ollut 2373 rekisteröitynyttä kauppiasta tänään on tämän päivän luku. Eli se on se määrä niin kuin yrityksiä, jotka Johkun ovat perustaneet. Et ihan kaikki niistä ei ole vielä niin kuin saman tien tullut aktiiviseksi ja osa ei ole sitten kauppaa vielä tehnyt, mutta se kauppaa tekevienkin määrä on, niin kuin kasvaa niin kuin meillä koko ajan.
Ja tuossa vertailuslaidissa siinä näkyykin, niin ei ole mitään niin kuin kiinteätä kuukausimaksua. Eli oikeastaan meillä niin kuin näkemys on se, että siinä vaiheessa, kun kauppaa tulee sitten sille yritykselle ja sille kauppiaalle, niin siinä vaiheessa me otetaan sitten oma maksu siitä, oma osuus siitä, mutta jos emme siinä onnistuta, niin sitten ei maksuja synny. Et tietysti on tiettyjä niin kuin lisäpalveluita sitten, mitä voidaan katsoa sitten tarkemmin, jos niitä haluaa käyttää, niin sitten on tiettyjä lisämaksullisia juttuja, mutta peruskäytöstä niin kuin ei tule mitään kiinteitä maksuja. Ja tämä oikeastaan johtaa tuohon seuraavaan jatkuvaan kehitykseen, eli Johku on sellainen järjestelmä, joka sitten kehittyy koko aika eteenpäin ja mennään siinä eteenpäin, koska meidän intressihän on nimenomaan, että homma toimii mahdollisimman hyvin ja asiakkaat ostaa, koska silloin mekin ansaitaan siitä jotain. Ja meillä on tosiaan tuo tuotevalikoima on tosi laaja, mitä siellä voi myydä Johkussa. Eli meillä on siellä oikeastaan mitä tahansa aikaa sidottua voi periaatteessa myydä Johkussa, ja sitten ihan niin kuin fyysisiä tuotteita myös pystyy siellä myymään. Eli jos katsoo meidän asiakkaita tällä hetkellä, niin meillä on yksi niin kuin isompi sektori on elokuvateatterit Suomessa, eli suurin osa niin kuin näiden isojen ketjujen ulkopuolella olevista elokuvateatterista käyttää Johkua kaupankäyntijärjestelmänä. Sitten meillä on niin kuin toinen niin kuin isompi sektori on niin kuin kokonaisuudessaan matkailuala, eli sieltä meillä löytyy paljon niin kuin majoitusyrittäjiä, ohjelmapalveluyrittäjiä, aktiviteettiyrityksiä ja sitten välinevuokrausta ja oikeastaan niin kuin mitä tahansa sinne matkailuun ja sen tyyppiseen liittyvää. Mutta sitten meillä on myös paljon yrityksiä, jotka myy ihan jotain niin kuin fyysisiä tuotteita, eli ihan tavallista tavaroiden verkkokauppaa, niitä löytyy. Ja sitten on monenlaista muutakin yritystä. No tuossa sitten vähän niin kuin tuosta ohjelmasta, mutta oikeastaan niin kuin mä ihan lyhyesti otin tähän nyt tuosta digitaalisesta myynnistä, niin mikä siinä on niin kuin se ajatus tietysti, kun puhutaan tästä, tuossahan Sami ihan hyvin nosti noita pointteja jo siinä, että miksi sitä pitäisi tehdä, mutta kyllähän se on niin kuin tavallaan menossa siihen suuntaan, että ihmiset enemmän ja enemmän haluaa ostaa sieltä verkosta niitä asioita. Se ei tarkoita sitä, että eikö voisi olla joku paikka, mistä fyysisestikin käydään ostamassa, mutta vähintään niin kuin tukevana toimintona se toimii hyvin. Ja sitten jos puhutaan tämmöisistä varattavista palveluista, niin sehän niin kuin helpottaa sen asiakkaan puolella sitä tekemistä, niin kuin tuossa lukee tuossa kohdassa, niin ne on sitten aina saatavilla ne tuotteet, eli ihan koska tahansa sillä sattuu sillä asiakkaalla olemaan se hetki, että nyt pitäisi varata se aika johonkin tai joku majoitus tai ostaa joku juttu, niin se on aina siinä saatavilla ja periaatteessa pystytään niin kuin hyvin pitkälle automatisoimaan se sitten sen asiakkaan kannalta ja sitten myös sen yrittäjän kannalta. No sitten tavallaan tuolla, niin kuin mitä tulee seuraavaksi, tuo mahdollisuus tuotteista samat resurssit useiksi tuotteiksi. Ja se tarkoittaa oikeastaan se joskus sitä, että meillä voi olla meillä on erikseen niin kuin oikeastaan ne tuotteet, eli ne jutut, mitä myydään, joilla asetetaan tietty hinta ja tietty saatavuus, on sitten se fyysinen tuote, niin kappaleen määrä, se varastosaldo, tai sitten meillä voi olla se mökki, niin me asetetaan sille se saatavuus, että koska sitä pystyy varaamaan vaikka sitä mökkiä tai mitä tahansa muuta varattavaa tuotetta. Mutta me voidaan niitä resursseja, eli esimerkiksi sen mökin saatavuutta, niin siitä voidaan tehdä useampi tuote, ja se voi sisältyä osana jotain isompaa kokonaisuutta, tai sitten se voi olla oma tuotteensa tai muuta, että se voi olla niin kuin tavallaan omalle eri kohderyhmille voidaan tehdä erilaisia tuotteita. Ja sitten tietysti se tarkoittaa samalla, että sitä voidaan niin kuin samaan aikaan me voidaan myydä sitä samaa tuotetta monessa paikassa. Ja ajatus on, että meillä on Johkussa se hallinta, siellä me hallitaan sitä tuotteen varastoa tai saatavuutta, ja mistä tahansa se myydään, niin järjestelmä pysyy kartalla siitä ja ei niin kuin ylimyydä tai ylibuukata sitten missään tilanteessa. Eli tarkoittaa siis sitä, että teillä voi olla se Ruokolahden yhteinen myyntialusta, missä myydään koko alueen palveluita, ja sitten voi jokaisella olla oma myyntikanava, oma verkkokauppa, missä myy omia palveluita, ja halutessaan voi ottaa sitten sinne niitä naapurin tai toisen yrityksen palveluita sinne myös myyntiin sinne omaankin. Eli periaatteessa, jos teillä on siinä niin kuin vaikka 10 yritystä tai 20 yritystä, jotka lähtee mukaan, niin yksi mahdollisuus on, että kaikki myyvät keskenään ristiin ja
jokainen myy jokaisen tuotetta ja sitten sillä ei ole tavallaan väliä, että se asiakas löytää sen jostain ja ostaa sen ja sitten vaan kauppa menee sinne oikeaan paikkaan. Mutta sen lisäksi, mitä mä puhuin tuosta automatisoinnista, niin siellä myynnin prosesseja pystyy sitten automatisoimaan sillä verkkokaupalla, eli me saadaan niin kuin automaattisesti lähteä sille viestiä sitten asiakkaalle tietyssä kohtaa. Et esimerkiksi siinä kohtaa, kun se tilaa jonkun tuotteen tai varaa jonkun palvelun, niin me voidaan viestiä sillä automaattisesti ja kertoa, että miten homma siitä sitten etenee ja mitä tarvii siinä sitten seuraavaksi miettiä tai muuta. Ja sitten pystytään myös tekemään niin kuin erilaisia työlistoja ja toiminnan ohjauksia, että jos myydään fyysisiä tuotteita, niin meillä voi olla työlista sitten, että missä me nähdään, että mitä pitää toimittaa, mitä tuotteita, ja sitten niitä voi siirrellä siinä eteenpäin, kun on vaikka postitettu juuri se tuote, mikä on sitten tilattu ja niin eteenpäin. Ja se hyvä puoli tässä on tietysti tuo data. Sehän on semmoinen niin kuin nykyajan trendi, että puhutaan niin kuin datasta, eli käytännössä se tarkoittaa sitä, että me kerrytään tietoa sinne meidän järjestelmään ja opitaan sit siitä, että me nähdään, että mitkä tuotteet myy parhaiten ja mitä se vaatii, että se tuote toimii ja myy hyvin, niin se kaikki on siellä tallessa ja sitä pystytään sitä analysoimaan ja sitten sen perusteella pystytään esimerkiksi tekemään markkinointiin ja optimointiin erilaisia päätöksiä sitten sen perusteella. Sitten on tuossa nyt lyhyesti noista vaatimuksista, että sitten tietysti se, että jos me halutaan myydä siellä verkkokaupassa, niin se vaatii niin kuin tietyt asiat, jotta se niin kuin homma toimii. Koska se ajatus on kuitenkin siinä, että kun ihminen tulee sinne verkkokauppaan, niin sieltä löytyy se tuotekuvaus, selitys, ja sieltä näkee, että mitä se maksaa, ja sieltä voidaan suoraan tehdä se ostopäätös ja ostaa. Niin se tietysti tarkoittaa sitä, että me tarvitaan sinne, tuotteella pitää olla selkeä hinta siellä olemassa, muuten sitä ei voida ostaa. Ja sitten pitää olla se tieto, että milloin se on saatavilla. Et jos se on niin kuin fyysinen tuote, niin monta niitä on siellä varastossa. Tai sitten jos se on niin kuin aikaan sidottu tuote tai palvelu, niin koska se on sitten varattavissa. Että jos meillä on vaikka hieroja, joka käyttää johkua, niin silloin pitää määritellä sinne hieronnalle ne tietyt saatavuudet. Ja sitten kun se asiakas ostaa sen, niin se olettaa tietysti, että sinä päivänä, kun se on varattu, niin voi sitten mennä sinne hierojalle ja se on valmiiksi maksettukin jo. Ja sen lisäksi tietysti, niin jotta me saadaan se asiakas ostamaan, niin me tarvitaan niin kuin sinne laadukkaat sisällöt. Eli siellä pitää kertoa sille asiakkaalle sekä kirjallisesti että kuvien muodossa sitten, että mikä on se, mistä on kysymys. Eli miksi asiakkaan pitäisi ostaa se tuote ja vakuuttaa se siitä ja kertoa, että mitä kaikkea siihen kuuluu ja sisältää. No sitten tähän on, niin kun mennään syvemmälle, niin sitten mietitään sitä asiakkaan polkua ja sitä viestintää ja että missä kohtaa viestejä lähetetään ja muuta. Mutta ehkä tässä niin nämä kaksi vikaa on sitten tavallaan, että meillä on, kun me valitaan se tietty järjestelmä, niin se ei välttämättä niin kuin toimi samalla tavalla kuin on ennen tehty, varsinkin jos ei ole tehty sitä digitaalista myyntiä. Et jos nyt verrataan vaikka sitä, että meillä on tuommoinen camping-alue ja se on homma toiminut silleen, että on puhelinnumero ja siihen soitetaan ja siellä sitten toisessa päässä vastataan ja meillä on sitten fyysinen kalenteri, mihin kirjoitetaan niin kuin varauksia sinne camping-alueelle. Niin ihan samalla tavalla se ei sitten niin kuin digitaalisesti toimi, että se vaatii pikkasen niin kuin eri tavalla toimimista ja eri tavalla miettimistä, jotta se sitten niin kuin toimii. Koska niin kuin mä sanoin, niin se voi olla monessa paikassa myynnissä, niin se ei niin kuin riitä, että kirjataan sinne kalenteriin, vaan se pitää olla nimenomaan siellä järjestelmässä sitten. Ja se voi olla, että sitten tavallaan, niin kuin mä sanoin, se hinnoittelu pitää pystyä tekemään selkeästi ja järkevästi, niin se ei voi olla semmoinen niin kuin hirveän sattumanvarainen se hinnoittelu, vaan se pitää noudattaa tiettyä logiikkaa sitten aina. Ja ehkä toinen on tuossa, mitä mä laitoin, että niin kuin alussa vaatii sitä työtä ja suunnittelua ja tekemistä ja panostusta ja vähän niin kuin uuden opetteluakin monesti. Mutta tavoitehan on sitten, että sit kun tekee alkuun pikkasen työtä siinä, niin sit pitkällä tähtäimellä se kannattavuus paranee ja sitten on vähemmän työtä ja siitä koko hommasta tulee niin kuin tehokkaampaa. Ja siinähän me yritetään nimenomaan auttaa sitten kaikkia teitä, jotka sitten johkua mahdollisesti käytätte. Yksi kysymys. Joo. Me tuossa on kuulostellut noita
saman alan yrittäjien, niin kuin mitä itse teen, niin siellä on kyllä aika järkyttävää kiinnipitoa näissä kaupoissa, että siellä tehdään sitten ympäripyöreitä päivää, joku hullu painaa ja pistelee postituksia ja muuta, niin tässä, että jos sieltä tulee niitä kysymyksiä, niin pystyykö tätä säätämään, että sinne esimerkiksi vastaillaan jolloinkin tiettyyn aikaan ainoastaan, vai mikä tässä teidän jutussa on sitten se mahdollisuuksien maja, jos tässä on niinku useampi, niin onko siinä mahdollista, siis kun näitä on näitä chat-palveluja ja muita olemassa, niin nyt siellä on sitten sellaisia kokemuksia, että minä ihan kauhu kuuntelen, että kuka helpottu sitoo itsensä tuommoiseen hommaan, että on ympärivuorokauden saatavilla. Ja sitten siellä joku kertoi myöskin semmoisen kokemuksen, että hän näkee, kun joku menee tutkimaan hänen tuotteita, ja jos hän ei heti ole vastaamassa, niin sitten sit se vaihtaa toimittajaa ja lähtee sieltä pois. Tämä todennäköisesti ei toimi sille, vaan ajattelin vaan tästä heittää tämmöisen sivukysymyksen, mitä tässä on kuulostellut, että omalla kohdallani en missään nimessä sitoutu sellaiseen elämään. No, tämähän on tietysti niin kuin kysymys, mikä jokaisen pitää itse niin kuin miettiä siinä, että mikään pakkohan ei ole olla koko aika asiakkaalle läsnä. Ja nimenomaanhan se toimisi, niin kuin, tai ajatushan tässä on, että meillä on siis niin kuin verkkosivu, eli verkkokauppa siellä, ja mitä paremmat tiedot siellä on, niin sitä vähemmän ne asiakkaat kyselee. Et jos se tavallaan on niin kuin sille, että siinä lukee yksi lause, että tämä on tosi hyvä muki, osta, niin silloin todennäköisesti se asiakkaalle tulee heti mieleen niin kuin kysymyksiä, että no miksiköhän tämä on hirveän hyvä muki, ja mistä sitä on valmistettu, ja missä näitä mukeja tehdään, ja mitä tämä niin kuin sitten, jos tämä hajoaa, niin mitä sitten tapahtuu, ja kaikkea tällaista. Ja mitä enemmän me sillä asiakkaalle kerrotaan sit siellä niin kuin tavallaan valmiiksi siellä verkkokaupassa, niin sen vähemmän ja selkeämmin se niin kuin sitten esittää niitä kysymyksiä. Mutta ei se tietysti niin kuin mikään verkkokauppa kokonaan asiakaspalvelua poista. Ja sittenhän se on niin kuin vähän sama valinta kuin siinä, että jos sinulla on fyysinen myymälä, joka on auki, niin silloin kun se on kiinni, vaikka siihen tulee oven taakse se ihminen, niin se ei voi ostaa. Niin samalla tavallahan sitten, jos se asiakas kysyy sieltä teitä kysymyksiä silloin, kun te ette ole paikalla, niin silloin se ei saa vastausta. En missään nimessä suosittele sitä, että 24 olette päivystämässä ja katsomassa, että tulisiko joku ja kysyisi jotain. Ei vaan just, että sinne on sit mahdollista syöttää esimerkiksi semmoinen tieto, milloin saa sit sen fyysisen yhteyden. Tai joo, niin, että totta kaihan sinne pystyy kertomaan sit asiakkaalle, että tähän aikaan me voimme vastata niin kuin kysymyksiin vaikka, ja muun ajan emme. Mutta meidän kokemus tavallaan sit tuosta niin kuin monessa tapauksessa on se, että ne hyvin luodut tuotteet niin edesauttaa kyllä sitä, että niillä asiakkailla on paljon vähemmän kysyttävää. Kyllä. Mutta toi on ehkä semmoinen asia, mitä täytyy sitten jokaisen itse niin kuin miettiä, että miten se niin kuin tavallaan rakentaa sen oman saatavuuden myös sitten siinä. Mutta tuossa on nyt siis lyhyesti sitten tuosta niin kuin, sitten tavallaan kun katsotaan, että mitä on sitten Johkussa on, niin meillä on siis tosiaan se verkkokauppa. Siellä on sisällä tuotteissa on sitten se niin kuin varauskalenteri, eli jos on semmoisia aikaan sidottuja tuotteita, niin niiden hallinta siellä kalenterin muodossa. Sitten on kassajärjestelmä, voi käyttää suoraan johkua tai sitten ei. Eli meillähän on asiakkaita, jotka käyttää johkua pelkästään verkkokauppana, tai sitten on asiakkaita myös, jotka käyttää johkua pelkästään kassajärjestelmänä, että mikään ei tavallaan niin pakota tekemään yhtä, jos tekee toista. Meidän johkussa muodostuu myös automaattisesti verkkosivut siinä kun johku luodaan, eli se tulee siitä niin kuin mukana, ja niitä voi sitten käyttää omina verkkosivuina, tai sitten sitä voi pitää omana niin kuin verkkokauppana, jos on olemassa olevat verkkosivut ja linkittää sinne, tai sitten on ihan tämmöisiä niin sanottuja tuoteupotuksia, eli widgettejä, mitkä voi sitten upottaa ihan olemassa oleville verkkosivuille, jos on jollain muulla järjestelmällä tehty verkkosivut. No sitten siellä on tosiaan toiminnanohjausta ja automaatiota sitten, että löytyy esimerkiksi sitten toimituksiin löytyy tämmöinen niin sanottu Shipit-integraatio, eli se on sitten semmoinen, että saa sitten niin kuin tavallaan suoraan pakettikuitit ja muut tulostettua ja ne toimitettua sitten niin kuin automaattisesti myös niin kuin tämän tyyppisiä juttuja, ja sitten on just sitä automaattista viestintää ja kaikkea tällaista, mitä pystyy sinne tuotteisiin
luomaan. Ja sitten on tietysti niin kuin tuo ristiinmyynti ja johkumyyntikanavat, niin se tarkoittaa käytännössä sitä, että jos sen oman johkun perustaisi niitä tuotteita laittaa, niin niitä voi sitten laittaa kenen tahansa muun halukkaan johkukauppiaan sinne verkkokauppaan tai myyntikanavaan myyntiin. Ja samalla lailla sitten voi ottaa itse muiden tuotteita halutessaan sinne itselle myyntiin. Ja sitten siinä voi sopia keskenään, että maksetaanko siitä myynnistä komissiota, ja jos maksetaan, niin minkälainen se myyntikomissio on sitten, mikä se myyjä saa sitten siitä palkkioksi. Ja sitten on noita erilaisia integraatioita, että jos riippuu vähän niin kuin mitä tekee, että jos matkailussa on esimerkiksi matkailu löytyy nämä OTA-kanavat, eli jos on matkailu tai majoitusta, niin siellä on näitä booking.com ja vastaavia, mihin voi sitä saatavuutta sieltä johkusta viedä. Samoin aktiviteeteissa meillä on erilaisia OTA-kanavavaihtoehtoja, jos haluaa aktiviteetteja myydä noissa kansainvälisissä kanavissa, niin niitä pystyy ottaa käyttöön. Ja sitten on erilaisia älylukkuja ja älylaitteita pystyy sitten johkussa hallitsemaan ja luomaan. Et esimerkiksi jos on varattava tila, niin sinne pystyy tuommoisen älylukon laittamaan, joka luo sitten automaattisesti asiakkaalle PIN-koodeja ja semmoisia. Ja sitten on tuonne kirjanpitoon on esimerkiksi tuohon NetVisor taloushallinto-ohjelmaan, niin sinne on sitten myös olemassa integraatio. Ja sitten meillä on tosiaan niin kuin tukisivustoa ja paljon koulutuksia, ja toki meidän asiakaspalvelu sitten auttaa ja vastaa kaikkiin kysymyksiin tehokkaasti, jos niitä tulee. Ja tuossa on nyt vähän niin kuin tuotevalikoimaa, niin tuolla on siis tosiaan niin kuin erilaisia juttuja voi olla, että voi olla erilaisia majoituksia, erilaisia aktiviteetteja tai vuokravälineitä, voi olla ihan lipputuotteita, eli tosiaan meillä on niin kuin mahdollista myydä ihan lippuja, jos on vaikka joku käyntikohde, tai sitten myös jos haluaa, jos on jotain teatteria tai tapahtumaa tai konserttia tai muuta, niin niihin pystyy lippuja myymään johkulla. Sitten on ihan niin kuin kuljetustuotteita ja sitten tosiaan noita ostettavia tuotteita, ja sitten on erilaisia arvokortteja, eli niitä lahjakortteja muodostaa sinne johkuun, ja sitten myös niitä erilaisia sarjalippuja tekemään. No, tässä on nyt vähän tätä, mä oikeastaan ehkä me skippailen näitä vähän nopeammin, mennään tuohon niin kuin käytäntöön, että mä näytän teille vähän käytännössä sitä siinä. Mä laitan teille vaikka tämän esityksen, niin voisit katsoa näitä, että sitten tässä on tämä tavallaan niin kuin vähän juttuja näistä ristiinmyynnistä, että miten se menee ja muuta. Et lähinnähän siellä on sitten sen niin kuin miettiminen, että yhdessä sovitte, että miten te toimitte sitten siellä keskenään ja sovitte keskenään, että miten se ristiinmyynti menee, että kaikki hoitaa sitten oman hommansa siinä, koska joskussahan se ajatus on, että me tuodaan jokaisen yrityksen tuotteet sinne näkyville ja se yritys näkyy itse siinä, että kuka sen palvelun myy tai tuottaa ja se asiakas ostaa sitten suoraan siltä yritykseltä ja sitten vaan jos se komissio on määritelty, niin sitten siinä se jaetaan se komissio sitten tavallaan niin kuin sen sitten myyjän ja sitten sen palvelun tarjoajan välillä. Mutta tosiaan sitten meillä on niin tuo suomenkielinen asiakastuki, sitten on tuo ekosysteemi, mitä tuossa on mainittu useamman kerran, niin mä näytän kohta vähän, mitä siellä näyttää ja mitä siellä on. Ja toki sitten niin löytyy ilmaisia webinaareja, johon voi ilmoittautua kaikkia eri aiheita niissäkin ja muuta ja paljon muuta materiaalia. Ja toki sitten me autetaan mielellään, että meiltä saa tuesta kysyä kysymyksiä, jos tarvitsee apua. Ja sitten toki, jos haluaa, että me tehdään niin kuin ihan teidän puolesta jotain, niin sekin onnistuu, että pystymme sitten auttamaan silläkin lailla. Ja tuossa on nyt noita, mä voin itse asiassa ehkä hyppää nyt tuohon toiselle slaidille, niin mä näytän vähän sitten teille sieltä oikeastaan. Mä otin nyt yhden esimerkin tässä, tuossa oli tosiaan Savillakin oli noita esimerkkejä. Tämä nyt on tämmöinen, niin kuin tämä Keuruu, ehkä semmoinen niin kuin suhteellisen monipuolinen valikoima näitä tuotteita täällä. Eli tämä on niin kuin keuruulaisten yritysten yhteinen verkkokauppa, mikä löytyy sitten sieltä heidän sivulta, ja sillä on oma osoite tuolla kuin tuommoinen kuin puoti.munkeuruu.fi. Mutta täältä löytyy sitten erilaisia tuotteita, täällä on niin kuin majoitustuotteita, jos avataan tuo valikko, niin näkyy mitä kaikkea täällä on sitten, niin löytyy niin kuin tosi paljon
paljon niin kuin erilaisia juttuja. Eli löytyy ihan täällä on niin kuin elokuvia, sarjalippuja, sitten on aktiviteetteja, suplautoja voi sieltä vuokrata tai valokuvauslahjakortteja ostaa tai sähköavusteista maastopyörää vuokrata ja niin edespäin. Sitten on paljon majoitustuotteita, sitten on erilaisia elämystuotteita, sitten mikä täällä on junan tavaravaunu. Niin täällä on ilmeisesti myyty loppuun jo, että joku on tätä kautta myynyt ihan junan tavaravaunuja sitten myös. Mutta siis löytyy sitten, niin kuin täällä on niin kuin esimerkiksi tämmöinen niin kuin kauneus ja hyvinvointi. Sitten on tämmöistä ihonhoitipakkausta, mitä voi sitten myydä. Ja täällä tosiaan näkyy sitten aina, kuka se kauppias on kenen tuotetta tässä myydään. Ja sitten on ihan täällä on matkamuistoja ja savusaunaa ja ergonomista kotikonttoria voi vuokrata ja erilaisia sitten on kirjoja löytyy paljon ja paikallisia ihan tuotteita, että mikäs täällä on keuruuvaakuna. Täällä kirjakeuruu myy sitten tämmöistä keuruuvaakuna tuotetta myös. Eli aika paljon niin kuin löytyy erilaisia juttuja, mitä täällä on sitten myynnissä. No sitten mä hyppään tuohon niin kuin seuraavaan. Täällä on sitten niin kuin meidän verkkosivut. Täältä löytyy sitten myös paljon tietoa, eli johku.fi. Ja sieltä löytyy ihan niin kuin, että mistä kaikesta on niin kuin kaikkia ominaisuuksia ja tämän tyyppisiä juttuja ja sitten kaikkea mitä siinä on. Ja sitten tietysti täältä löytyy niin kuin minun ja meidän muiden porukan yhteystiedot ja siitä lisää tietoa. Mutta täällä on sitten laajasti kerrottu siitä, että mitä kaikkea pystyy myös johkussa tekemään. Mutta sitten sen lisäksi meillä on tämä niinku ekosysteemi on omanaan. Eli tämä on sitten semmoinen, että tää on niinku, tänne voi mennä sitten suoraan. Täällä on niinku yleisesti auki auki niinku kaikille, mutta sitten tänne voi kirjautua ja sitten näkee niinku vähän enemmän juttuja. Sitten pääsee ehkä esimerkiksi tänne johkuideoihin, että jos kirjautuu, niin voi kertoa meille ja syöttää tuonne idearekisteriin omia ideoita ja muuta. Mutta täällä sitten näkyy tämä meidän fiili, eli täällä on meidän Minna, joka meidän tuessa ja asiakaspalvelussa on tehnyt tämmöisen niin kuin julkaisun tänne, missä kerrotaan tämmöisestä uudesta ominaisuudesta, että esimerkiksi vuorokausivarausten alkamis- ja päättymiskellon niin pystyy sitten olemaan useita siinä tuotteessa. Ja tässä sitten on niin kuin tavallaan kerrotaan sitten siitä, että mistä siinä on niin kuin kysymys ja kuinka sitten tämä toiminto otetaan käyttöön. Eli täällä on tämmöisiä tavallaan niin kuin yksittäisiä juttuja, kun meille tulee uusia toimintoja, niin niitä sitten tuonne tulee. Ja sitten tässä on niin kuin, meillä on kauppiaita, esimerkiksi Pekka on tuossa meidän kauppias, niin on täällä ekosysteemin jäsen, ja sitten pystyy kommentoimaan tänne näitä julkaisuja, ja sitten tässä samalla tietysti kysyy vähän tästä, ja sitten meillä Minna on sitten vastannut siihen, ja täällä on sitten, ja sitten taas niin kuin on toinen kysymys sitten Saanalta, joka sitten on kysynyt jotain muuta, ja sitten Minna on sitten tuohon vastannut, ja sitten siinä on keskustelua käyty, ja sitten homma on niin kuin sitä myötä selvä. Eli täällä ekosysteemissäkin suoraan kysyä semmoisia kysymyksiä, jotka voi julkisesti kysyä. Et sitten totta kai, jos haluaa sitten kysyä ihan suoraan meiltä tuesta ilman, että se on täällä kaikkien ekosysteemin jäsenten näkyvillä, niin sekin onnistuu. Mutta täällä on tosiaan niin kuin erilaisia. Tässä näkee sitten, että minkälaisia ideoita sinne meidän idealistalle on laitettu ja niin edespäin. Ja sitten sen lisäksi täällä on myös esimerkiksi näitä oppimispolkuja. Eli tässä nyt näkyy sitten, tässä on tämmöinen yleinen tutustuminen ja mitä niin kuin yleisesti johkusta, mutta sitten meillä on ihan täällä niin kuin erilaisille toimijoille, esimerkiksi majoitustoimijoille, aktiviteettijärjestäjille, hotelliyrittäjälle, välinevuokraajalle, elokuvateattereille ja
Sitten täällä on lahjakortit ja sarjaliput omanaan ja sitten on verkkokaupan rakentaminen johkulla, niin siitä on oma oppimispolku ja niitä on sitten enemmän tonne ja niitä päivitetään nyt lisää niin koko aika sinne, niin sieltä löytyy sitten ihan, että jos avataan tuosta vaikka lahjakortit ja sarjaliput, niin tässä on sitten niin kuin tavallaan ihan niin kuin tästä voi lähteä katsomaan yhden oppitunnin kerrallaan tai sitten niin kuin hypätä sinne kohtaan, mistä on kiinnostunut ja sitten avata sen. Ja tässä sitten niin kuin kerrotaan, miten niin kuin meillä 10 kerran kortti esimerkiksi johkussa sitten toimii, jos sitä haluaa käyttää. Sitten meillä on täällä sitten tietysti löytyy vielä tämmöiset vinkit ja usein kysyttyä kysy ja tiedä, niin tämä on just semmoisia paikkoja, mistä voi sitten kysellä lisää niin kuin meiltä. Ja sitten täältä näkyy, täällä on johkukauppiaita oma, eli sinne voi itse kirjoittaa kauppiasesittelyä ja kertoa muille, mitä tekee. Ja sitten täältä löytyy ihan näitä johkukanavia ja sitten semmoisia. Ja täällä on sitten myös linkki sitten, että jos haluaa tuota lähteä johkua perustamaan, niin onnistuu myös sitä kautta. Täällä on sitten tuolla events, niin täällä näkyy sitten, eli meillä on sitten huomenna kansainvälinen myynti, eli puhutaan sitten noista niin kuin majoituksen ja aktiviteettien niistä kansainvälisistä myyntikanavista, niin sieltä on semmoinen, ja sitten on asiakasviestinnän luominen johkussa, että kuinka sitten lähdetään tekemään niitä asiakkaille, niitä automaattisia viestejä, niin se löytyy täältä. Ja sitten meillä on 16. päivä marraskuuta on seuraavat, niin siellä puhutaan sitten tuoteoptioista ja tuotteiden paketoinnista. Ja sitten täällä on tutustu johkuun, ihan tämmöinen perusesittely, ja sitten on tämmöinen kysy ja tiedä, missä voi sitten siellä meidän webinaarissa kysellä kysymyksiä, ja sitten siellä vastataan suoraan sitten livenä sitten kaikkiin mahdollisiin kysymyksiin. Niin sen tyyppisiä niin kuin juttuja täältä löytyy. Täältä ekosysteemistä. Tänne kannattaa sitten mennä suoraan. Mulla on tuossa linkki, mä laitan teille tuonne esityksen, niin siinä on sitten linkki, mistä pääsee myös tänne katselemaan tavallaan, mitä kaikkea täällä on, ja sitten noita opintopolkuja niin kuin eteenpäin. Tuleeko teille tässä vaiheessa niin kuin kysyttävää? Mä ajattelin, että mä voisin sitten tämän jälkeen ehkä näyttää teille vähän sitä hallintaa, ihan sitten niin kuin tavallaan mitä käytännön tasolla siellä johkun hallinnassa voi tehdä ja miten sieltä saa tuotteita luotua ja tämän tyyppistä, mutta jos tässä vaiheessa on jotain kysyttävää, niin mielellään voisin niihin vastailla. Joo. Miten se löytyy esimerkiksi Googlesta? Sanotaan nyt vaikka se Keuruu, niin jos laittaa Googleen savusauna, niin löytyykö se hyvin, avaako se koko sen Keuruun sieltä auki ja sitten sieltä joutuu surffaamaan etsiä sen vai onko se, miten se linkitetään jollakin avainsanoilla? No sehän niin kuin tietysti, sehän tulee siis tavallaan, niin kuin, no, jos puhutaan Google-hausta, niin sehän tulee tietysti siinä on niin kuin monta asiaa vaikuttaa sille. Et tietysti jos laittaa Google-hakuun savusauna, niin todennäköisesti se Keuruu-savusauna ei löydy kovin nopeasti, tai en ole tarkistanut, että voihan se olla, että se on niin kuin suosituimpia savusaunoja, mutta Googlehan niin kuin käytännössä arvioi sitä sisältöä ja yrittää tarjota sille käyttäjälle mahdollisimman hyvän tuloksen sitten siinä. Mutta jos me laitetaan niin kuin savusauna Keuruu, niin sittenhän se tietysti lähtee sillä niin kuin niitä tuloksia sitten näyttämään. Mä nyt tein sen haun tässä samalla kun kysyit. Tuossa mä voin jakaa sen nyt tähän. Tämä on tietysti pitää sitten tietysti ymmärtää, kun käytetään Googlea, niin mä oon täällä niin kuin omalla profiililla kirjautunut, niin se voi olla, että se hakutulos on minulle sitten erilainen kuin jollekin muulle. Mutta tässä on tämä Kinkamon Pirtti savusauna siellä Keuruulla, niin tämä tulee nyt ensimmäisenä niin kuin hakutuloksissa, kun me klikataan sitä, niin tämä on nyt tämän Kinkamon Pirtin, eli tämän yrityksen, joka tuota savusaunaa vuokraa, niin tämä on heidän oma verkkosivunsa. Eli tämä on nyt johkukauppapaikka, mikä on nimenomaan tämän Kinkamon Pirtin oma kauppapaikka, eli täällä näkyy, tämä on se kauppias Kinkamon Pirtti, mutta täällä niin kuin URL-osoite on kinkamonpirtti.fi, eli se on hänen oma sivunsa. Ja täällä sitten asiakas voi lähteä katsomaan sen päivämäärän, valitsemaan sieltä ja sitten valitsemaan sieltä vuoroa ja tekemään sen varauksen. Eli se sitten löytyy niin kuin sieltä Google-hausta kautta sieltä suoraan.
Sitten jos me mennään takaisin tähän hakuun, niin sitten täällä on tämä mun Keuruu-sivusto, löytyy nyt 4. tässä. Siinä on 2 Kinkamon pirttiä ja sitten tuo toi Visit Keuruu, niin se tulee sinne eteen, mutta sitten täällä on tämä mun Keuruu, savusauna, ja sitten on tämä Keuruu Puoti, niin kuin saunat Keuruulla, niin sieltä löytyy sitten nämä. Mutta kaikkihan nämä niin kuin ohjaa tavallaan, jos mä klikkaan vaikka tuota saunat Keuruulla tänne, niin täältä löytyy se sama niin kuin savusauna, Kinkamon pirtti, sama tuote sitten, mutta se on vaan täällä mun Keuruun Puodissa nyt. Jatkokysymyksen. Jos joku myy lapasia, niin pitääkö sen osata laittaa siihen ruokalaattiin, että ne löytyy? Ne ruokolattelaiset lapaset. No siis nythän kysymys on tietysti se, että jos me puhutaan Googlesta, niin jos sä laitat siihen hakusanaksi lapasia, niin se etsii sulle parhaan mahdollisimman tuloksen niin kuin sillä hakusanalla. Ja siinä on tietysti tosi vaikea pärjätä, koska varmasti luulen, että Suomessakin verkossa on niin kuin lapasia käsitteleviä verkkosivuja paljon. Ja siihen niin kuin suoraan nouseminen niin kuin Google-hakutuloksessa, niin se on niin kuin, siinä on tekemistä ja se on haastavaa. Et sitten tietysti pitää niin kuin ehkä miettiä, että nimenomaan, että mitkä ne on onko se sijainti joku juttu, tai mikä ne muut termit on, missä niin kuin on realistista, että voi pärjätä siinä niin kuin hakutuloksessa. Mutta se on tietysti niin kuin tosi vaikea, ei oikeastaan sitä pysty lupaamaan, että kun laittaa johonkin tuotteen, jonka nimi on lapaset, niin että sen jälkeen, jos laittaa Googleen lapaset, niin että se löytyisi siitä ensimmäiseltä sivulta, niin siinä pitää tehdä pitkään töitä. No entäs sitten, että jos se on se Ruokolahden verkkokauppa siellä, ja sitten minä menen asiakkaana ostamaan, ja minä ostan sitten sieltä niin kuin Ruokolahden verkkokaupasta Laurin Kuksan, Minnalta minä ostan sitten talvitakin, ja Samilta minä ostan sukset. Niin tarkoittaako se sitten silloin, että minä saan kotiini 3 eri pakettia ja minä maksan 3 eri postimaksut sen saman tilan yhteydessä? Sen semmoisesta verkkokaupasta, jossa se saa niin kuin mahdollisesti kaikki niin kuin samassa tilauksessa yhdellä postimaksulla. Ihan Hoppihaudakin esimerkiksi toimii. Joka ikinä kanne tulee eri. Jos ei se ole samasta firmasta. Niin sehän on siis tavallaan se, että toki sitten on mahdollista, että joku teillä toimii niin sanottuna kauppiana, joka sitten ottaa ne muidenkin tuotteet sinne varastoon ja sitten niin kuin toimittaa kaikille, mutta tietysti se on niin kuin, se vaatii sitten niin kuin miettimistä, mutta ei se niin kuin, tietysti muuten se on vaikea toteuttaa. Tuo on varmaan sellainen asia, mikä teidän pitää miettiä. Ja sitten tietysti, jos puhutaan sit niistä matkailutuotteista, niin sitten meillä on vielä niin kuin valmis matkalaki, eli tämä matkapakettilaki, mitä pitää niin kuin miettiä siinä, että jos myydään useita tuotteita samaan aikaan, että jos me myydään vaikka majoitus, kuljetus ja aktiviteetti siinä samassa ostoskorissa, niin silloin se on matkapaketti erikseen myytynä. Se ei taas sitten ole matkapaketti, niin siinä on sitten taas niin kuin lakiteknisesti asioita, mitä pitää miettiä. Että se, mikä on niin kuin mahdollista tietysti, siis, että se on niin kuin tavallaan toi mietittävä asia, että kun laitetaan ne samaan ostoskoriin, niin mitä sitten tapahtuu, mutta lähtökohta on tuossa, jos ne toimitetaan 3 eri paikasta, niin sitten valitettavasti siinä on 3 eri toimituskulut tavallaan siinä tuotteessa, tai niin kuin niissä tuotteissa. Saanko yhden kysymyksen esittää? Siis sellainen kysymys, että nyt jos on koululainen isoäiti, ja se haluaa nyt Ruokolahdelta ostaa sitten jotakin tavaraa, niin sen pitää osata mennä netin kautta Google-haulla Ruokolahden johkukauppaan, jotta se saa nostettua sieltä ne ruokolahdelaiset tavarat, mitkä se haluaa. Niin, siis tavallaan tai toisellahan se pitää sinne niin kuin verkkokauppaan saada, jotta se voi sen ostaa. Et se on tietysti niin kuin yksi asia, se Google-haku. Sitten tietysti on niin kuin se, että minkälaisia muita markkinointitoimenpiteitä
pitää niin kuin tehdä, jotta se verkkokauppa löytyy sitten niille potentiaalisille asiakkaille, että onko teillä sitten mahdollista esimerkiksi Ruokolahdella tehdä niin kuin yhteismarkkinointia ja markkinoittaa yhdessä sitä verkkokauppaa erilaisille toimijoille. Onko sinulla tietoa, miten tuo Keuruun-vuoti on toiminut sen markkinoinnin suhteen? Kyllä, ne käsittääkseni tekee niin kuin yhteismarkkinointia myös. En osaa ihan tarkkaan sanoa, että kuinka paljon siihen niin kuin euroja panostetaan ja niin kuin missä määrin sitä tehdään, mutta kyllähän se, niin kuin, sitä markkinoidaan myös. Et eihän se tavallaan niin kuin, se, että me luodaan pelkästään ne tuotteet, niin kuin mä sanoin, että me luodaan sinne tuotekortti, missä on lapaset, niin ilman, että me tehdään mitään, niin ei se välttämättä niin kuin loputtomin tuloksiin johda sitten, vaan kyllä siinä tarvitsee miettiä sitä, että miten ne sitten ne potentiaaliset asiakkaat löytää ne tuotteet. Ja pitäisi olla sellainen sykkivä Ruokolahti-vuotin mainos siellä jossain nettimaailmassa, mikä välähtää sinne ja ohjaa oikeaan. Kyllä se sen markkinoinnin vaatii, ei se muuten löydy. No miten sitten, jos siellä sanoit, että sinne voi se asiakas kirjoittaa niitä kysymyksiä, niin tuleeko se sitten sille niin kuin yrittäjälle vai jotenkin johonkin sähköpostiin tai johonkin juttuun, mistä se niin kuin tavallaan kuulee sen ring-äänen ja se osaa mennä vastaamaan siihen, vai pitääkö niin kuin tavallaan siihen sitoutua, että siellä sitten siihen tiettyyn kellonaikaan, johon olet luvannut, että siellä sitä seuraat, niin siellä sitten olet nenä kiinni siinä ruudussa. Joo, siis nyt suoraanhan niin kuin johkussa ei ole siis semmoista niin kuin viestipalvelua tuossa verkkokaupassa. Et siinä on toki niin kuin yhteystieto olemassa ja tokihan siihen semmoisenkin ratkaisun pystyy niin kuin luomaan, mutta ei tuossa suoraan ei ole sellaista, niin kuin siis pystyy asiakkaalle viestimään siinä kohtaa, kun se asiakas sitten tilaa sen tuotteen, niin siinä kohtaa me pystytään niin kuin automaattisesti viestimään sille, mutta johkussa ei ole sellaista toiminnallisuutta, että siinä niin kuin tavallaan tulee sinne sivuille ja että siinä on niin kuin tavallaan semmoinen chattipalvelu, niin sitä ei tuossa ole. Kommentti vielä tuohon markkinointiin, niin me voidaan laittaa kunnan nettisivulle linkki sinne, voidaan upottaa johtokauppa sinne, voidaan laittaa se Visit Ruokolahteen, me voidaan laittaa linkki Ruokolahden kunnan Facebook-tilille, voidaan laittaa se linkki kunnan Insta-profiiliin, tämmöisiin paikkoihin, joista ihmiset sitten löytää sen. Niin, Ruokolahti-asialla, niin se auttaa aika paljon siinä, että se sitten jos on kiinnostunut niin Ruokolahti-asioista, niin silloin löytyy, mutta kyllä se on melkoinen viidakko, jos sinne kylmiltään menisi. Että sitten just sen verran pitää olla sitten, että kuka tahansa tilaa, niin sitten Ruokolahteen. Kyllä uskoisin, että se jollain sinne voisi mennä niin läpi, vaatisi työtä sekin, että sieltä niin kuin. Tosi moni sanoo kyllä nettikaupan pyörittäjä semmoinen, mikä ottaa sen niin kuin tukitoimeksi, just puhun tietysti tästä, mitä itse on niin kuin pystynyt seuraamaan ja kuulostelemaan, niin siellä on melkoinen työmäärä esissä ennen kuin se on läpiviety sinne asiakkaille ja rupeaa tuottaa tulosta ja sen jälkeen pitää olla sit lisäkäsiä ihan jonkin verran, että siitä selviää, että se mutta ei se hokkuspokkus tule kenellekään kyllä. Mutta tietysti se on niin tätä ajattelen sille, että olisi niin tavallaan sitten, se kyllä vaatii sen Ruokolahti-asian sinne, niin kuin, mutta mä en edes osannut ajatella tätä niin silleen, että se tavoittaisi niin kuin joku iso nettikauppa tavoittaa ihmisiä. Kyllä mä niin kuvittelinkin, että tämä on tämmöinen Ruokolahteen liittyvä asia ja sitä kautta se lähtee leviämään käyttökokemusten ja sitten sen Ruokolahti-haun pohjalta, että sieltä löytyy sellainen maailma ja mahdollisuus. Mutta mä en itse kyllä usko, että tästä sellainen toimija tulee, että joku iskostussana siellä pitää olla, millä se tavoitetaan kiinni, ja ehkä se on se tarkoitus kyllä tämmöisessä mun mielestä, että siinä on vaan sitä yhteistä näkyvyyttä sitten myöskin lisäksi. Mutta se, että jos kuka lähtee yksinkin vetämään verkkokauppaa, niin työtä saa tehdä jo aivan rajoittaa. Ei tule kyllä hetkessä hommat valmiiksi. Sinähän ei ole pakko pistää koko tuotteelle. Ei niin kuin minkään tuotteen kanssa. Siis kyllä se työtä vaatii, että se tavoittuu sillä lailla, että eikä tässä varmaan ollut tarkoituskaan, että sinne pannaan
minä voin ihan tunnustaa, että minä vastustan niitä, mutta minun kiinnostaa sen erilaiset mahdollisuudet, jos sieltä löytyy sellainen vähän henkilökohtaisempi reitti. Ja ehkä siksi just ajattelin, että tässä se henkilökohtaisuus tavoittuu tämän Ruokolahti-elämän kautta. Se oli niin kuin minun ajatus tästä. Niin ehkä jos mä tuohon kommentoin, niin kyllähän se niin kuin tavallaan vaatii nimenomaan paljon työtä se niin kuin yhteinen tekeminen, ja se vaatii varmaan myös sitoutumista sitten, että siihen niin kuin riittävä määrä porukkaa sitoutuu siihen tekemiseen. Että toi Keuruuhan on siinä mielessä hyvä esimerkki, että siellähän on niin kuin monta kymmentä niitä yrityksiä, jotka laittaa niitä tuotteita sinne, ja silloin siitä tavallaan kasvaa semmoinen jonkinlainen järkevä kokonaisuus. Jos sinne tulee niin kuin myyntiin yhdet lapaset ja yksi mökki vaikka sinne teidän Ruokolahden yhteiselle sivulle, niin se ei vakuuta sitten niin tavallaan yhtään, ja silloin se ei tule nousee koskaan sieltä Google-hausta, koska se on niin tavallaan niin pieni, että silloinhan sinne tarvii sitten enemmän sitä sisältöä, ja silloin siitä voi pikkuhiljaa tulla jotain, mutta en ole sitä mieltä, että tämä on mikään pikavoitto tai semmoinen, että nyt kun tehdään, niin ensi viikolla kaikki tilauskirjat ja kassat kilisee, vaan se on niin kuin nimenomaan pitkäjänteistä työtä, mutta sitähän voi nyt tehdä silleen pikkuhiljaa ja lähteä rakentamaan sitä. Onko se on yhtä, niin. Jos se keskimääräinen tuotetavoite, että siinä olisi järkeä sen, että kun on yhteiskauppa, että onko se esimerkiksi 100 tuotetta, jos on vaikka 20 yrittäjää, jokaiselta 5 tuotetta esimerkiksi, onko siinä mitään sellaista ajatusta, että paljon se olisi se kokonaismäärä vähimmillään oltava sitä tuotetarjontaa siltä yhteisöltä, että se voisi toimia. No, esimerkiksi jouluvuodesta laskettu, monta tuotetta siinä on siellä on jo useita satoja tuotteita, mutta se riippuu sitten vähän niin kuin, varmastikin siitä, niin kuin, just, että mitä tavoitellaan ja minkä tyyppisiä ne tuotteet on ja miten se tehdään se homma. En mä niin kuin näe sitä, että alkuvaiheessa siellä on pakko olla 100 tuotetta, mutta 10 tuotetta on tosi vähän. Et ehkä siinä niin tavallaan, että mikä sitten on se, että onko alkuvaiheessa riittääkö 30 tuotetta, ja sitten siitä voi niin lähteä rakentamaan sitä, ja toivon mukaan sitten tulee lisää niitä tuotteita. Mutta ei tietysti semmoista niin absoluuttista määrää ole, että niin kuin yksittäisiä kauppiaitahan meillä on, joilla on tasan yksi tuote ja ne myy hyvin. Et niillä on yksi vaikka sauna tai yksi ohjelmapalvelu ja tasan yksi juttu, mitä ne tekee, ja ne myy sitä sitten niin paljon. Mutta sitten taas tuollaisella yhteisöllä, jos mietitään sitä yhteistyötä, että kaikki laitetaan sinne yhteen ja kerrotaan siitä, että minkälainen paikka se Ruokolahti on ja mitä kaikkea siellä on ja mitä kaikkea sieltä voi ostaa, niin kyllä se sitten taas vaatii vähän enemmän niitä tuotteita tietysti. Ja kyllä varmaan tuohon fiksuuteen ja näkyvyyteenkin vaikuttaa ei pelkästään se, miten monta tuotetta on, vaan se, että mitä hyvin ne myy. Et just jos meillä on vaikka yksi Ruokolahti pipo, jonka kaikki haluaa ostaa 10, jos niitä menee sieltä päivässä monta kymmentä, niin kyllä siitä tulee aika paljon liikennettä sivuilla ja homma toimii. Kyllä, ja siinä tulee se tuotteen laatu sitten kysymykseen, että sit kun se on niin kuin hyvä se tuote, eli tavallaan niin kuin tuotekuvaukset on hyvin tehty ja siinä on hyvät valokuvat ja hyvät kaikki muut materiaalit, niin silloin se tietysti niin kuin parantaa sitä. Että se niin kuin määrä ei ole niin kuin absoluuttinen juttu, ehkä siinä nimenomaan, vaan se pitäisi olla niin kuin laadukasta se määrä, mikä ikinä se onkaan. Ja se tietysti niin kuin nimenomaan siinä menee se aika, että että tehdään ne laadukkaat kuvaukset sinne. Oletko Sami miettinyt tässä asiassa sitä, että kuka nyt esimerkiksi valvoo sitten sen Ruokolahti-kaupan alla olevat tuotteet, niin laatusysteemit ja muut? Kuka ottaa tavallaan vastuun siitä asiasta? Se voisi olla. No ei välttämättä. Jos meillä on tämmöinen kunnan yhteinen alusta, että tosiaan yritystä pitää tehdä ne omat sivut, jotka voi sitten linkittää siihen kunnan yhteiselle alustalle. Ja se kunnan alustan ylläpitäjä, eli no, se olisi tällä hetkellä minä elinkeinosihteeri vahtisi sitä, että mitä tuotteita siellä myydään, hän pystyy sen päättämään. Hän olisi niin se laadun. Mutta ensin pitää tietysti laatia laatukriteerit ennen kuin se tehdään, koska sehän ei voi olla vain mustakylttyä periaatteella, niin pitää miettiä se, että mitkä on ne laatukriteerit, jotka tuotteet sinne voi tulla. Millä tavalla se määritellään. Sekin on sellainen asia, jotta se on kaikille sitten selkeää.
että kun siitä villasukkia tehdään, niin ne sitten oikeasti kestää värit niissä, eikä ne kutistu ja niin poispäin. Tai jotain muuta vastaavaa. Nämä tällaiset askareet tietysti pitää selvittää sitten kanssa, koska se on, kuka vastaa siitä, kun se lähettää ne villasukat takaisin sitten sinne Ruokolaan verkkokauppaan ja sanoo, että mä olin, mutta näille ei tehnyt mitään. Ja tietysti vastaa se yrittäjä, joka ne on tehnyt ja laittanut myyntiin, mutta toi on hyvä pointti, että jos jollain on tosi laadukkaita ja kalliita tuotteita, niin haluaako se olla esillä samassa myyntipaikassa, jossa sitten myydään semmoisia villasukkia, jotka hajoaa ensimmäisenä? Tämäpä juuri, että tavallaan kuka sen sitten määrittelee ja kuka tekee ne kriteerit. Kerran oli tuonne mihin hemmettiin tuonne jonnekin kuitenkin yhteyksissä enää, no niin hyvin muistan sen. Mutta siis oli keskustelu semmoisen viranomaisen kanssa tästä postittamisesta asioista. Mä olin jo laakin saada, kun sitten se lähti niin kuin sivulausulla niin puheen, kun se kysyi, että postitaanko vielä niin asiakkaan tuotteita. Ei se postita, mutta meillä on ollut sitten sitä henkilökohtaiset yhteydet, että me ei ole tämmöistä kylmää kaupantekoa. Niin siellähän pitää olla jumalisten lainsäätämä, oliko siellä 2 vai 3 sivustoa tekstiä, niin kuin missä lukee kaikki verkkokauppaa, niin kuin lain alaisuudet, vaan apua. Siinä se jäykkyys tuli justiin vastaan, mutta ne on sellaisia asioita, mitä ei kyllä todella tiedä, jos ei niin kuin nyt jostain syystä ole jotain kontaktointia tämmöiseen. Siitä välttämättä ei tule mitään älämölöä, mutta jos joku haluaa nostaa älämölöä ja sulla ei ole siellä niin kuin kaikki ohjeet mukana, miten palautukset toimii, kenen niin kuin vastuulla ne on tai niin kuin, ja kaikki muu, mikä liittyy. Siellä on ihan hirveä määrä litania sitten kertonut. Mä olin ihan niin kuin, että se siitä lähipalvelusta. Että se tuntuu hirveän raskaalta niin kuin siinä, mutta te olette varmaan siitäkin saaneet kokemusta täällä teidän omassa touhussa sitten. Onko teillä Joo, meillähän on siellä, niin kuin tietysti meillä on 2 asiaa, mitkä on niin kuin pakko laittaa kuntoon ennen kuin rupeaa myymään, niin siellä on niin kuin toimitusehdot, missä käytännössä kerrotaan, mitkä on maksu- ja peruutusehdot tai palautusehdot, ja ne, on niin kuin, ne pitää olla siellä. Jos ei sinne laita mitään, niin silloin on niin kuin yrittäjänä tietysti heikoilla, jos asiakas sitten lähteekin kiistämään sitä, ja tietysti puhutaan ihan niin kuin tuotekuvauksen tasollakin jo, että kun me nettiin laitetaan se tuotekuvaus, niin sen pitää niin kuin pitää paikkansa. Että sehän on ihan lakiteknisesti, jos se ostaja ottaa sitä kuvakaappauksia ja sanoo tässä, että tässä oli niin kuin puhuttiin, että tässä on tämmöiset vihreät sukat, mitä myydään, ja sitten olette lähettäneet sinne valkoiset sukat, niin silloin se, on niin kuin, se ei toimi. Sitten meillä on niin kuin toinen tietysti asia, mikä pitää siellä hyväksyä, niin on sitten tietosuojaseloste, eli nykyään tämä on tämä GDPR, eli sinne pitää sitten kertoa, sillä meillä on siis valmis pohja siihen, että jos te johkua käytätte, niin silloin käytännössä siellä on valmis pohja, missä kerrotaan, että kuinka niitä tietoja sitten säilytetään ja kuinka se asiakas pystyy sitten itse poistamaan halutessaan omat tietonsa sitten sieltä järjestelmästä. Että noi on oikeastaan ne jutut, että ei ne toimitusehdot niin kuin loputtoman monimutkaiset tarvitse olla, mutta toki niissä pitää ottaa huomioon sitten kaikki palautusoikeudet. Ja sitten jos puhutaan niin kuin siitä fyysisten tuotteiden verkkokaupasta, niin siellähän on ihan lakisääteisesti kuluttajalla on tietyt oikeudet sitten siihen, niin kuin esimerkiksi palauttaa tuotteet tietyn ajan kuluessa, jos niitä ei ole käytetty ja niin edespäin. Mutta ne on sitten semmoiset, kun ne kerran tekee sinne ja sitten niitä noudatetaan, niin sitten ne on sitten siellä. Mutta toki tämäkin on semmoinen asia, mikä pitää alkuun miettiä ja tehdä. No miten tuossa jutussa on huomioitu esimerkiksi niin saavutettavuus? No meillä on siellä erilaisia niitä valmiita, niin kuin jos puhutaan siitä verkkokaupan, siitä kauppapaikkapuolesta, niin siellä on erilaisia niin kuin semmoisia valmiita värimaailmoja sille omalle verkkokaupalle, niin siellä on muutama niistä, mitkä ovat saavutettavia, eli ne ovat suoraan niin kuin täyttävät saavutettavuuskriteerit. Sitten tietysti niin kuin se sit riippuu sit taas tietysti siitä, että minkälainen se yrityksen oma niin kuin verkkoilme on ja minkälaiset värit on itsellä käytössä, että saako niistä muodostettua sitten niin kuin esimerkiksi saavutettavaa verkkosivua, koska siinähän tietyt väriyhdistelmät pitää niin kuin toimia siellä ja muuta, mutta jos käyttää niitä valmiita pohjia, mitä meillä on, niin siellä on muutama niistä pohjista on niin kuin nimenomaan se saavutettavuuden huomioiminen.
No onko se hyvin, että jos se yrittäjä lähtee sitä perustamaan, niin tavallaan tietääkö se siellä, kun se katselee niitä valmiita, tuleeko sille selkeästi esille sieltä, että hei, nämä ja nämä ovat saavutettavia? Joo, kyllä se on siellä mainittu niissä ohjeissa. Eli sieltä näkyy, sieltä valitaan se värimalli, niin sieltä niin kuin näkee sen kyllä. Miten teillä ne kaikki painikkeet ja muut, ja miten sinne sitten pystyykö saavutettavasti lisäämään tuotteita ja kertomaan ne kuvaukset ja muut, miten ne kaikki toimii saavutettavuuden? Joo, sinnehän pystyy sitten esimerkiksi valokuviin pystyy kirjoittamaan otsikot ja kuvaukset ja muihin kaikkiin, eli siellä tuotekortilla pystyy ne niin kuin muokkaamaan kyllä. Tulee vielä kysymyksiä, tuleeko linjoilta mitään kysymyksiä? Sen verran voisin kysyä, että jos tuossa nyt myöhemmässä vaiheessa sitten joku uusi tulokas yritys haluaa lyöttäytyä tähän mukaan, niin kuinka helposti jatkossa sitten pääsee uusia yrittäjiä mukaan tähän? No sehän on tavallaan ihan täysin teidän niin kuin päätettävissä, että kuinka te rakennatte sen kuvion ja mitä ne vaatimukset on sille että pääsee niin kuin mukaan. Että tavallaan meillähän on sen, kun menee ja perustaa sen johkun ja luo ne tuotteet sinne ja sitten liittyy sinne vaikka sinne yhteiseen myyntikanavaan, niin se onnistuu. Siinä ei ole sinänsä niin kuin meidän puolta mitään rajoituksia. Että se on lähinnä sitten, että se, miten te mietitte sen yhteistyön ja mitä ne vaatimukset sitten on sille, että onko nimenomaan siellä tiettyjä laatukriteerejä esimerkiksi niillä tuotteilla tai pitääkö niiden tuotekuvausta ja kuvien olla tietynlaiset ja muut, niin ne on ehkä ne jutut, mitä pitää sitten teidän yhdessä miettiä, mutta sinänsä ei ole niin kuin mitään ongelmaa, jos jälkikäteen joku haluaa hypätä mukaan, vaikka ei heti alkuvaiheessa ole mukana. Oliko Samilla suoraan mitään mielipidettä tähän? Pääseekö koska vaan kuka vaan sitten uusi yrittäjä mukaan kuvioon? Kyllä minä näen, että se voi liittyä milloin vaan. Että tietysti jonkunlainen alkulanseeraus on hyvä olla siinä jonkunlainen porukka olla mukana. Tosiaan siihen voi helposti liittyä ihan milloin vaan, kun tekee sen oman kauppapaikan. Se on helppo sitten yhdistää siihen yhteiseen alustaan. Et ehkä siellä niin kuin yhteisessä verkkokaupassa sit on niin kuin tavallaan se miettiminen nimenomaan siitä, että kun sieltä tulee niitä tuotteita, niin miten tehdään se jaottelu sitten. Että sehän vaatii myös jonkin verran niin kuin suunnittelua ja työtä, eli riippuen siitä, että minkälaiset ne tuotteet on, niin minkälaisia tuoteryhmiä me tehdään sinne ja kuinka paljon sinne tulee tavallaan semmoista niin kuin muuta sisältöä, mikä sitten kertoo nimenomaan siitä, että mistä on kysymys. Että se on niin kuin yksi asia, mitä pitää sitten niin kuin miettiä. Mutta ei se sinänsä, niin kuin, se on nopea prosessi saada ne tavallaan tuotteet sinne yhteiseen paikkaan sitten myyntiin, kun ne on valmiita kyllä. Myös Iltalta kysyn vielä lahjakorteista, kun meillä on kunnassa jo olemassa lahjakortteja, monet on niistä innostunut tuolla verkossa myymään, niin onnistuuko se siis PDF-lahjakortti niin, että asiakas ostaa sen lahjakortin, maksaa, se menee sinne kauppiaalle ja joku tekee siihen sen yksilöivän koodin ja sitten asiakas voi tulostaa sen tai näyttää vaikka kännykän näytöltä siellä asiakkaan toimipisteessä. Ja sitten tarvitseeko se kuitata vielä jotenkin käytetyksi vai riittääkö se, että asiakas on sen ostanut ja käyttää tai ei, niin myyjä saa sen rahan siitä. Siellä puhutaan, että se lahjakortti käy siellä joku verkkokaupassa tai sitten siinä kassalla, ei siinä joku kassajärjestelmässä. Joo, siinähän on niin kuin muutamia tapoja siinä lahjakorttimyynnissä, mutta jos käyttää siis tavallaan just sitä johkun niin sanottua lahjakorttia, niin silloin me määritellään sinne, me tehdään sinne valmiiksi, voidaan tehdä semmoinen PDF-pohja, ja siihen muodostetaan sitten jokaisen lahjakorttiostoksen niin kuin yhteydessä semmoinen oma koodi ja QR-koodi, mitä voi sitten käyttää.
Ja sillä QR-koodilla pystyy sitten siellä sen lahjakortin myyjän omassa verkkokaupassa ostamaan niitä haluamansa tuotteita ja maksamaan siellä verkkokaupassa sillä. Et sit rahahan siitä lahjakortista tietysti tulee sille kauppialle siinä kohtaa, kun se ostaa sen lahjakortin se asiakas, eli siinä kohtaa tietysti raha menee niin kuin hänelle. Sitten tietysti se, että jos hän tulee niin kuin fyysisesti paikan päälle ja haluaa käyttää sen lahjakortin, niin tavalla tai toisella tietysti siinä kohtaa se on niin kuin hyvä mitätöidä se lahjakortti, jotta hän ei voi sitten seuraavana päivänä mennä sinne verkkokauppaan ja uudestaan käyttää sitä samaa koodia, minkä hän on niin kuin käyttänyt siinä, että tavallaan niin kuin täytyy sitten tietysti siinä niin kuin fyysisesti, jos hän tulee paikan päälle, myös kuitata käytetyksi se lahjakortti. Et se on niin kuin se homma, koska muutenhan se on niin kuin, tavallaan se koodi on voimassa, me määritellään lahjakortille vaikka vuoden voimassaoloaika, niin sitten se käy sen vuoden siihen asti, kunnes se käytetään. Ja sitähän voi käyttää sitten myös niin kuin monessa osassa jossa halutaan, että jos ostaa asiakas vaikka 100 € lahjakortin, niin joku sen käyttää sen verran, kun se kerralla ostaa. Että jos ostaa sitten 30 jutun, niin siitä jää 70 vielä käytettäväksi. Sitä voi käyttää siihen asti, kunnes lahjakortti on kokonaan käytetty. Yes, eli tämä oli se tilanne, kun ostaa yhteen kauppaan. Mutta eikö joskus ollut mahdollisuus ostaa lahjakortti niin, että se käy Anulle ja Laurille ja Jarille ja Annelle ja Samille? Se on myös mahdollista. Eli silloin, jos te siinä Ruokalahdessa haluatte tehdä yhteisen lahjakorttituotteen, millä voi ostaa mitä tahansa sieltä teidän niin kuin yhteisestä kaupasta, niin se on myös mahdollista. Mutta siinä kohtaa se niin kuin myyntikanava, eli tässä tapauksessa tämä niin kuin Ruokolahden kauppa, niin siinä vaiheessa se on se taho, joka myy sitten sen lahjakortin. Ja sitten siinä kohtaa sitten kun se lahjakortti käytetään, niin sitten se pitäisi tietysti se raha tilittää eteenpäin sille yritykselle, joka käyttää sen. Mutta toihan on sitten niin kuin, se tilitys jotenkin turvallisesti. No se muodostaa automaattisesti sinne johkuun, siis tavallaan niin kuin tiedon tietysti sinne kauppaan, mistä se on ostettu, että täältä lahjakortilla on tullut se, että sitten se pitää vaan niin kuin tämän kaupan pitää sitten laskuttaa se summa sitten sieltä Ruokolahdelta. Sitten ei niin kuin suoraa automaatioa siinä ei ole siinä lahjakorttikaupassa. Mutta toi on tietysti semmoinen asia, mitä kannattaa miettiä, koska sehän olisi hyvin houkutteleva, jos voi sitten myydä koko alueen yritysten lahjakortin, että sitten sillä on niin kuin tosi paljon erilaisia käyttötarkoituksia, niin sittenhän on tosi houkutteleva tuote sille loppuasiakkaalle. Onnistuuko se laskutus jonkun kautta vai tehdäänkö se laskutus, niin kuin laskutus muutenkin tehdään? Jonkun kautta voi laskuttaa, eli meillä on siis pystyy kytkemään esimerkiksi Ropo24 laskutuspalvelun, tai sitten pystyy kytkemään NetVisor, sen taloushallinnon, jota kautta pystyy laskuttaa, tai sitten voi olla ihan johkussa niin kuin oma laskumaksutapa, joka lähettää niin kuin PDF-laskun, mutta sen pystyy sitten suoraan siitä kyllä johkustakin laskuttamaan, tai sitten tietysti vaihtoehto on laskuttaa se, jos käyttää jotain muuta laskutusjärjestelmää. Joo, mutta se lasku pitää tehdä alusta alkaen, että ei voi klikata, että nyt tämä lahjakorttiosuus laskutetaan Ruokolahden kunnalta. No se tulee siis johkuna, jos sitä maksetaan sillä lahjakortilla, se tulee niin sanottuna vahvistettuna tilauksena sinne johkuun. Eli sen voi suoraan niin kuin avata, muuttaa sitten sen avoimeksi ja klikkaa siitä lasku ja lähettää sen siitä johkulta. Eli se onnistuu kyllä niin kuin tavallaan sen, ja niistä vahvistetuista tilauksista, jos niitä tulee useampia, niin niistä voi tehdä myös koontitilauksia, eli laskuttaa useampia niitä kerralla. Ja silloin vaan syötetään sinne tietysti ne laskutustiedot oikein sinne Ruokolahden kunnan laskutustiedot, ja sinne lähetetään lasku sitten niistä. Mutta tämä on, jos te lähdette sitä myymään, niin sitten kannattaa just katsotaan, vaikka yhdessä voimme katsoa sitä, että miten se kannattaa lähteä niin kuin muodostaa ja ohjeet kaikille, että missä kohtaa sitten pitää muistaa laskuttaa sitten, jotta se raha liikkuu sitten siinä kohtaa, kun se käytännössä, kun se raha tulee sieltä asiakkaalta siinä kohtaa, kun se ostaa sen lahjakortin, niin sitä ei sitten niin kuin enää sen jälkeen voi tavallaan automaattisesti siirtää kenellekään muulle. Hyvä. Hyvä. Tuliko vielä lisää kysymyksiä tässä kohtaa?
Jos ei, niin mä voin ehkä nopeasti nyt pikkasen jakaa. Tässä on tämmöinen meidän demo. Kun tämä on tämmöinen niin kuin majoitusyrityshotellidemo, mutta sillä ei oikeastaan niin kuin ole merkitystä sitten, koska tavallaan kaikki toiminnallisuudet täällä johkussa on aina niin kuin kaikkien käytössä. Jos mä tuolta vasemmasta yläkulmasta klikkaan noita 3 viivaa sieltä, niin sitten se avaa tänne nämä välilehdet. Täältä pääsee suoraan sinne johkuekosysteemiin myös, missä on niitä kysymyksiä ja muuta, ja nyt ollaan lisäämässä just sinne, että ne tulee ohjeistusta paremmin suoraan tänne hallintaankin myös, että ei tarvitse lähteä tästä tulevaisuudessa mihinkään. Mutta sitten täällä on niinku erilaisia välilehtiä sitten, missä on erilaisia juttuja. Ja tässä pystyy sitten niin kuin jokaiselle käyttäjälle muokkaamaan näitä välilehtiä. Eli meillä voi olla yhdelle käyttäjälle käyttäjien määrä ei ole mitenkään rajoitettu, eli siellä voi olla niin paljon käyttäjiä kuin tarvii, ja tässä voi sitten jokaista välilehteä voi tavallaan niin kuin muokata, ja sieltä voi poistaa tiettyjä välilehtiä ja lisätä sitten tiettyjä välilehtiä tuolla asetuksesta, ja siitä löytyy myös sitten ohjeistus erikseen. Mutta oikeastaan semmoisia yleisiä, mitä meillä on tietysti niin kuin aina, niin täällä on tämä niin kuin asetukset puoli, eli täältä löytyy sitten kaikki niin kuin asetukset, eli perusyritysprofiili, perusasetukset, eli maksutapojen kytkeminen, ja sitten täällä voidaan luoda niitä arvoseteleitä ja sitten kieliversioita määritellä. Sitten on noita yleisiä viestejä määritellään, käyttäjiä lisätään ja niin edelleen. Ja sitten jos on fyysisiä tuotteita, niin tänne voidaan luoda niin kuin toimitustapoja, että mitä se toimittaminen maksaa ja miten se toimii. Ja sitten on se verkkokaupan osalta täällä niin kuin määritellään sitten näitä sen johkun niin verkkokaupan, eli sen kauppapaikan asetuksia, ja täällä on myös nämä widgetit, eli ne tuoteupotukset sitten, jos haluaa niitä tuotteita viedä sinne niin kuin muualle ja muuta. Ja sitten täällä me sitten määritellään just tätä, että miltä tämä meidän käyttöliittymä, eli tämä niin kuin hallinnan näkymä, miltä se näyttää, että se muodostuu näistä erilaisista komponenteista, ja sitten niissä tehdään osioita ja muuta. Siellä tulee semmoinen toimiva pohja valmiiksi, eli periaatteessa ei tarvitse heti lähteä niin kuin mitään tekemään, mutta sitten voi vaan niin kuin miettiä, että sit jos siellä on joku näkymä ei ole ihan täydellinen, niin todennäköisesti sitä pystytään sitten tekemään paremmaksi sitä näkymää sitten tuolta kautta. Ja sitten jos siellä on semmoisia juttuja, mitä ei tarvitse, niin niitä voisi niin poistaa sieltä. No sitten tässä on tuo NetVisor, jos sitä käyttää, niin sitten tässä on tämä reaaliaikainen taloushallinto, niin sinne pystyy syöttämään niin kuin tunnukset ja saamaan sen sitten synkronoitua. Ja sitten täällä on nämä myyntikanava-asetukset, eli täältä pystyy sitten nimenomaan, kun haluaa toisen johkukauppiaan kanssa tehdä yhteistyötä, niin siellä pystyy niitä asioita sopimaan, ja sitten on nämä muut myyntikanavat, niin siellä pystyy sitten niitä esimerkiksi majoituksen niin Booking.comiin viemään majoituksia ja niin edespäin. Ja sitten on tämä älylaitteet on omana, että jos on näitä tavallaan tuosta jos klikkaa, niin täällä nyt näkyy näitä tämmöisiä lukkojärjestelmiä pystyy sinne kytkemään kiinni johonkin tuotteisiin, ja sitten on tuommoinen ADAX-pattereita pystyy hallitsemaan siellä niin kuin automaattisesti, jos on esimerkiksi jotain majoituskohteita tai muita, niin sen tyyppisiä juttuja täällä on sitten. Hei, saat kysyä asiaa. Pystyt siihen, vai onko nyt kuin salaisia asioita, mutta joku tällainen sopivan kokoinen kunta myö, niin, niin se on niin verkkokauppa Miekkälä, Puumala, niin pystyt siihen sieltä jotain käppyröitä näyttää, että miten ne on niin kuin menestyneet? No mä valitettavasti suoraan niin kuin yksittäisten kauppojen niin kuin myyntejä pystyn näyttämään, kun ne on vähän sellaisia. Mutta sanotaan näin, että meillä on siis niitä kuntatoimijoita, jotka myy ihan merkittävän määrän niin kuin siellä verkon kautta. Et sanotaan niin kuin... Jos saisi jotain käppyrää vähän, niin se saattaisi lisätä intoa. No joo, mulla ei suoraan nyt ole semmoisia lukuja, mä voin katsoa, että onko mulla jotain niin kuin lukuja, mitä mä voin... Niin kuin mitä mä voisin niin katsoa teille suoraan, mutta mä voisin, kun en nyt voi kirjautua sinne tiettyyn verkkokauppaan ja näyttää teille suoraan, että mitä kaikkea siellä on ja mitä siellä näyttää, mutta mä voisin katsoa sitten, löytyykö jotain semmoisia niin tavallaan yleisiä tietoja, mitä voisin sanoa, että kaikkien meidän tämmöisten alueellisten verkkokauppojen myynti on, niin kuin, on tätä luokkaa ja näin monta kauppaa sieltä tulee ja
niin kuin semmoisia, niin mä voin niitä yrittää kaivaa teille kyllä, mutta valitettavasti nyt ihan suoraan ei ole näytettävää. Tuolta löytyy joukoja, niin olisi ne ihan hauska tavallaan, se voisi antaa vähän niin kuin, tällaista niin kuin syvyyttä asiaa. Joo, mä voin selvittää vähän, että minkälaista infoa siitä pystyisin antamaan teille. Onko ne verratiedot salaisia kanssa? Eikö se ole teidän oma tämmöinen kauppapaikka? Anteeksi? Onko Verlan tiedot kanssa salaisia vai voiko niitä näyttää? No Verla on siis meidän toimitusjohtaja Sami niin kuin pyörittää sitä, mutta en mä sinnekään ihan suoraan uskalla nyt mennä ilman Samin lupaa näyttämään sitä, kun siellä on sitten tavallaan, niin kuin meillä tulee se, että täällä kauppapaikalla näkyy myös sit niin kuin asiakastietoja ja muita. Eli vaikka mä näyttäisin teille tämmöisen niin kuin myyntinäkymän siinä, niin tässä on heti niin kuin rupeaa näkymään sitten niin kuin semmoisia asioita, mitkä on sitten tavallaan semmoisia, mitä en voi niin kuin julkisesti näyttää. Mutta mä voin katsoa ja mä voin Samin kanssa jutella siitä Verlasta, että niin kuin voisin esimerkinomaisesti katsoa, että voiko sieltä kertoa tiettyjä asioita suoraan, mutta en valitettavasti sinne heidän johkuun voi tässä nyt kirjautua. Mutta mielellään selvitän vähän eteenpäin, että millä lailla voisin kertoa teille, että tämmöisiä paikkoja on ja tämän verran sieltä sitten tulee sitä kauppaa, sitä yhteisestä tekemisestä. Mutta sitten täällä on tosiaan niin kun, on tavallaan löytyy siis raportteja, eli sitten voidaan tietysti tuottemyynnistä hakea erityyppisiä raportteja, myyntiraportteja ja sitten on maksutaparaportteja ja varausraportteja ja muita, mitä nyt ikinä tarvitseekaan, ja tänne pystyy sitten tuoteryhmittäin tai tuotetyypeittäin niitä niin kuin muokkaamaan, niitä raportteja. Sitten meiltä löytyy, täällä on niin kuin alennuskoodeja, eli pystyy luomaan erilaisia niin kuin alennuskoodeja, missä on sitten euromääräisiä tai prosenttilaisia alennuksia, ja ne voi olla pysyviä tai monikäyttöisiä tai kertakäyttöisiä, niin tämän tyyppisiä juttuja pystyy sitten tekemään. Mutta sitten on oikeastaan se niinku yksi iso juttu on se, että sitten on tämä tuotevälilehti, eli tänne sitten luodaan niinku tuoteryhmiä ja tuotteita, ja tässä nyt löytyy esimerkkinä, minkäs mä nyt tuosta katsoisin, niin tuossa on vaikka tämä johkuhotelli, niin täältä löytyy niinku hotellihuoneita, mitä on luotu sitten tänne, ja niillä on sitten omat tuotekortit. Ja tänne sitten avautuu tämä niinku editori, eli täällä pystytään sitten näitä kuvauksia tänne määrittelemään, ja sitten on tiettyjä lisätietoja, eli pystytään laittamaan tänne niin kuin osoitetietoja ja muuta, ja sitten hakea sijaintikartalta ja niin edespäin. Ja sitten tietysti, kun tämä on niin kuin tämmöinen myytävä tai niin kuin aikaan perustuva tuote, tämmöinen hotellihuone, niin täällä me sitten määritellään tänne niin kuin tämmöinen pooli näitä 2 hengen huoneita, ja sitten ajatus on se, että siellä varataan niitä, niin sitten tulee varaus tietylle huoneelle, ja sitten tämä järjestelmä katsoo, että samaan aikaan ei voi tietysti samaa huonetta varata uudestaan ja niin edespäin. No sitten on hinnoittelu. Tämä kun on niin kuin tavallaan niin kuin tämä on aikaan perustuva tuote, niin tänne pystyy sitten taas tekemään tämmöisiä erilaisia hinnoittelumalleja. Että meillä on vaikka kesähinnat arkisin, niin 1 vuorokausi maksaa 100 € ja sitten jos tulee enemmän majoittuja kuin 1, niin sitten se on 50 lisää siihen hintaan. Ja tämä on sitten niin kuin ollut nyt voimassa viime kesäkuusta elokuun loppuun, ja nimenomaan niin kuin semmoisina varauksilla, jotka alkaa sitten maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai tai sunnuntai. Ja tänne niin kuin pystyy tämmöisiä ehtoja tekemään sitten niin kuin hinnoitteluun, ja voi olla useampia hintarivejä, jotka sitten katsotaan, että tavallaan joskus kun katsotaan sitä myyntiä, niin sitten se joku aina katsoo, että siellä on mikä hintarivi sillä hetkellä on voimassa ja mikä se hinta sitten sen mukaan on. Täällä on tosiaan niin kuin kuvia pystytään lisäämään tänne, eli täältä löytyy sitten, niin kuin tuossa on noin lisätiedot, niin tänne pystyy tosiaan kuville kirjoittamaan otsikkoja ja kuvauksia, ja sitten on, jos haluaa käyttää niin kuin videoita, niin tänne pystyy hakemaan YouTubesta suoraan niin kuin videoita myös tähän tuotekuvaukseen, jotka pyörii sitten siinä pääkuvan päällä. Ja sitten täällä on tosiaan tämmöinen linkitys, ja tänne pystyy optioita linkittämään
sille tuotteelle, eli jotain semmoista, mikä on sitten joko kuuluu siihen, niin kuten tuo aamiainen, tai sitten on valinnainen, jos haluaa hotellihuoneelle ostaa se champagnea kahdelle ja niin edespäin. Ja sitten täällä on tavallaan näitä ajastettuja viestejä, eli täällä pystyy sitten sähköpostilla esimerkiksi ajastamaan heti niin kuin tilauksen maksamisen lähteen, niin lähtee tietty viesti, ja sitten tänne pystyy hakemaan niitä tuotteen tietoja siihen automaattiseen viestiin. Eli tämä on nyt sitten tavallaan sitä, millä voisi automatisoida sille asiakkaalle sitä viestintää. Kun se sen tilaa, niin sitten sille lähtee sitten tämä tieto, ja sinne tulee sitten kaikki ohjeet sitten liittyen siihen tuotteeseen, mitä ne ikinä onkaan. Mutta täällä nyt sitten tavallaan, kun lähdetään luomaan uutta tuotetta, niin tuolla on tuo luo uusi nappi, ja sitten sieltä voi valita, sitten täältä löytyy nämä kaikki erilaiset tuotetyypit, mitä voi sitten niin kuin sinne luoda, ja ne on sitten pikkasen niin kuin erilaisia keskenään, riippuen siitä, mitä sitten haluaa tehdä, ja onko se aikaan sidottu, vai onko se tämmöinen ihan ostettava tuote, mikä on sitten, missä on sitten esimerkiksi varastosaldo, mikä määrittelee sen saatavuutta ja niin edespäin. Mutta nyt on ehkä meillä, niin kun rupeaa kohta aika loppumaan, niin en rupea nyt luomaan tässä ihan niin kuin tuotetta ja muuta, mutta sieltä löytyy sitten tosiaan se meidän ekosysteemistä, niin sieltähän löytyy niin kuin hyvät ohjeet sitten riippuen siihen, että minkälainen se tuote on, minkä haluaa sitten luoda. Mutta tosiaan, onko tässä vaiheessa, tuleeko teille vielä muuta kysyttävää? Hyvin. Niin. Että hyvin mielellään lähdemme tietysti teitä auttamaan tässä eteenpäin ja rakentamaan sitä Ruokolahden yhteistä kauppaa, ja sitten tietysti samalla niin kuin tietysti jokaiselle teille niin kuin on mahdollista rakentaa se oma verkkokauppa myös siihen, missä tulee sitä omaa myyntiä, ja se kannattaakin niin kuin tavallaan niin kuin miettiä sitten silleen, ja siinähän voi sitten tavallaan miettiä sitten tietysti siitä, että mitä tuotteita alkuun laittaa sinne, että, niin kuin, että eihän yrityksen kaikkia asioita ei ole pakko siellä myydä, mutta sitten voi lähteä muutamalla tuotteella liikkeelle. Mutta toki varmaan teidän pitää nyt yhdessä vielä miettiä ja keskustella keskenään sitä, että löytyykö siihen semmoista intoa ja haluatteko sitten lähteä sitä tekemään. Mutta mä voin ehkä katsoa, jos mä saan niin nyt jotain esimerkkejä, että jos pystyn jotain niin taustatietoja niistä volyymeista ja muista vielä kertomaan, niin voin laittaa sitten jälkikäteen kyllä siitä. Hyvä. Kiitelläänkö me Ilkkaa tästä infosta? Kiitos. Kiitoksia. Kiitoksia myös täältä. Jes, ja mä laitan tuon esityksen tosiaan teille tuohon jakoon sitten, ja sitten toki jos tulee niin kuin mitä tahansa kysymyksiä, niin muuhun voi kyllä olla yhteydessä sitten niin kuin matalalla kynnyksellä, niin mielellään sitä auton eteenpäin ja vastailen kyllä. Hyvä. Jos Ilkka haluaa lähteä jatkaa iltaa, niin terve menoa vaan. Jos meillä haluaa jäädä porukkaa vielä linjoille, jos meillä on jotain keskinäisiä juttuja, niin voi hetkeksi jäädä, niin voidaan katsoa niitä vielä. Jes, mä häivyn tästä, niin kiitos paljon teille ja oikein mukavaa iltaa. Jes, kiitos, palaillaan. Kiitoksia. Kiitos. Hyvä. Mitäs meidän yrittäjistä homma vaikuttaa? Onko kiinnostusta asiaan? Mitkä fiilikset tämän esittelyn jälkeen? No ainakin minusta niin tosi hyvä idea. Ainakin tuo lahjakorttijuttu niin on yksi sellainen asia, mitä kannattaisi niin viedä työstä eteenpäin. Mutta niin paljon hyvin selkeät sivut, ja kyllä se tätä päivää niin on, että sieltä netistä niin löytyy niitä palveluja sitten. Ja kyllä se näkyvyyskin sitten, että sieltä Ruokolahden kunnan kautta ja sitten tosissaan Google-haun kautta, että sitten
monesta suunnasta, että on hyvä kyllä minusta. Se on varmasti, että tuossa löydettävyydessä niin haastavaa on päästä jonkun Prisman tai Hopi Hallin edelle Google-haussa. Luulisin, että pitää lähteä siitä, että sen Ruokolahden linkityksen kautta tosiaan ajautuu sinne sivuille. Että kunnan nettisivuilta linkit ja somekanavista linkit sinne kauppaakin. Kyllä. Ja eikä tämä nyt ihan Ruokolahden kunnan alueet löytyy ihan niin vielä niin isoja tai niin laajoja tuotteita. Jos ei tälle yhdistettynä sitten, niin mutta kun ajattelee, että toi on niinku palvelut ja kaikki voisi löytyä, niin sitten on kyllä tekee siitä semmoisen niin hyvin mielenkiintoisen, että jos tänne päin ei ole tulossa ja muuta, niin siellä pystyy kaikennäköisiä palveluita löytämään sitten. Niin. Joo. Aikas hyvä. Ja kyllähän noin varmaan tuossakin niin isolta osalta ne koskettaisi sitten noita kesäasukkaita, ketkä tänne tulee. Että varmaan iso osa käyttäjistä olisi sitä ryhmää. Niin varmaan. Ja sitten tietysti meillähän on yrittäjä, millä on tuotteita, tunnettuja tuotteita ja muuta, että jos se saatavuus on sitten kuntalaisillekin helppo sieltä sitten varata ja tilata, niin kyllä se siitä pikkuhiljaa sitten, niin kun totutaan käyttää sitä, niin vakiintuu sitten. Jes, siellä on Suikkalan lavalla Juhanilla käsi pystyssä. Avaa vaan mikki, nyt ei vielä ainakaan kuulu mitään. Vai onko joku vahinkokäsi? Ei kuulu mitään vielä. No katsotaan, tuleeko sieltä ääntä vai onko siellä muuten, vai jos ei ääni lähde tulemaan, niin voit laittaa chattiinkin viestiä. Laittaa sen tuolta auki ja sitten tuohon lahjakorttia potentiaalisiin asiakkaisiin vielä sekin, että nythän meillä on noin oman kylän lahjakortit ostettavissa sieltä K-kaupasta, mutta sitten nehän on hankalia, jos vaikka lapset on muuttanut pääkaupunkiseudulle tai johonkin, niin heidän hankala niitä ostaa ehkä vanhemmilleen, mutta verkkokaupasta se olisi totta kai helpompaa semmoinenkin kaupankäynti. Tämmöinen paikallisuusnäkökulma. Mutta nyt niin kun se käytännön asiahan on nyt se, että siihen perustatte Ruokolahti-kaupan. Niin. Kyllä. Ja sitten sen jälkeen jokainen yrittäjä perustaa oman kauppansa, koska sitten linkitetään niin tänne kunnan kaupan alle. Ja tavallaan tietysti ne voi linkittää toinen toisiaan sitten halutessaan, jos ne haluaa niin myydä toinen toisensa. Just näin. Eli juuri näin, että jokainen tekee sen oman kaupan ja sitten tekee, kun liittää ne sinne kunnan kauppaan. Ja jokainen huolehtii siitä, että siellä omat verkkokaupassa on sitten tietty määrä hunajapurkkeja, tietyn hintaisia hunajapurkkeja tai puheenjohtajanuijia ja niin poispäin. Ei Sami huolehti sitä. Joo. Eli jokainen tekee sen niin kuin omalta kohdaltaan. Tämä on nyt just se, mikä pikkasen niin kuin on mietityttänyt, että miten päin se niin kuin kulkee se. Joo, kyllä siinä yrittäjälläkin tietty vastuu on. Joo. Ja nyt sen verran juttelin tästä erään yrittäjän kanssa, jota joskus on ollut muutamia vuosia jo omat yhteydet, ja sanoi, että se on sellainen paikka, että viikkoa ei voi olla päivittämättä asiaa. Sen jälkeen, kun viikon olet päivittämättä, niin sitten sitä rahoittaa kissojen koirien kanssa. Niin siellä pitää olla todella aktiivinen, jotta se homma pysyy nyt tavallaan ylhäällä. Joo. Ja se tarkoittaa silloin sitä, että siellä olet aktiivinen Ruokolahden verkkokaupan suhteen ja Lauri on oman ja Anu on oman ja Anne on oma verkkokaupan suhteen aktiivinen. Että se vaatii sitä sellaista toimintaa.
Joo, ihan en tiedä mitä toi pitää sisällään, että se pysyy ylhäällä. Toi mitä mietin aiemmin, myin niitä lahjakortteja tuonne PDF-tiedostoille ihmisille sähköpostiin, niin siinä minun ei tarvitse vuoteen tehdä välttämättä muuta kuin vastailla vaan niihin sähköposteihin, mitä minulle tuli ja lähettää niitä lahjakortteja. Et sehän ei vaatinut tuotepäivittämistä. Et totta kai hintoja voi päivittää milloin vaan ja niitä kuvia voi päivittää, mutta se lahjakorttituote on siellä ja sitä pystyy myymään ilman käytännössä tekemättä mitään päivityksiä, jopa useita vuosia. Tällä oli tämmöinen kokemus. Varmaan tuotteista vähän kiinteä. Niin, joo, jos sulla on tämmöinen varattava tuote, joku kanottaa retki, niin tietysti se vaatii enemmän sitä työtä, että milloin se on saavutettavissa ja näin päin pois. Oli aikoinaan mukana viikkoina tämmöistä ruoan verkkokaupasta, eli on kokemus just verkkokaupasta, siinä lähtökohdalla oli heikommat siitä vuosia aikaa. Ajatus siitä vähän toistava. Olisi tosiaan se, että vaikka siinä mukana olevat sitä pannasta sitä tässä kaikki on mukana sillä kautta markkinoin samalla kaikkien muiden. Hyvä. Nyt lienee tärkeimmät sanot, me lopetan nauhoituksen tuosta. Ja